savu nousi kehysriihestä ja siitä meni vajaa viikko, kun se oli niin synkän mustaa, että ei mennyt hallitukseen enää mahtua. Ja se, että niin, kun hallitus nyt korjaili sitä, niin kyllähän syynä oli se, että poliittinen paine tuli niin kovaksi. Mistä se paine tuli? Tämä tuli kansalaisilta, oppositiolta. Oikeudenmukaisuus oli se päällimmäinen kysymys, joka ei tässä heidän ensimmäisessä suunnitelmassaan toiminut. Ja minun mielestä on väärin selittää nyt näitä oikaisuja sen takia, että niillä on työllistävä vaikutus. Kyse oli siitä, että ne oikeudenmukaisuus oli siihen kansa tarttu, oppositio tarttu. Ja tämä hallitus ei olisi kestänyt tuon tyylistä ratkaisua. Se on täysin selvä asia. No sanot vielä se, miten arvioit sitä, että kumpi tässä nyt sitten antoi enemmän periksi, kokoomus vai vasemmistoliitto? No siis alkupelittähän kokoomus vei loppuhallitusta niin kuin metrin mittaa. Sehän on ihan selvä, että niin erittäin oikeistolainen ratkaisu ja vasen puoli tuli siinä matkassa, mutta nyt tietysti tämän jälkeen on pikkasen siirrytty ehkä sitten vasemmalle ratkaisun suhteen, mutta pitää nyt muistaa kuitenkin, että kyllä tämä on hyvin edullinen. Ja toisaalta minua on vähän koko ajan kiinnostanut se, että kun ennakko-olettamuksessa puhuttiin yhteisöveron laskemisesta, että mistä tuli tämä osinkoihin puuttuminen. Tämä oli kyllä semmoinen ylimääräinen bonus sitten ja voi sanoa, että hyvin lähellä oli jackpot-bonukset. No kestääkö sinun mielestä vasemmistoliitto nyt sitten jatkaa vielä hallituksessa? No, eiköhän nämä sekstetti taaperra tyylillänsä ja kyllä me annetaan heidän taapertaan jatkaa toistaiseksi, mutta aika vaikeaa se tuntuu olevan. Matti Vänkä.